No vähänpä ne tietää ees mikä on ääni. No ääni se on soundi, se on vähän niinku bändi. Kapteeni ääni on ääripään ääni. Just siksi meillä on jokaiselle teille bom. Ja sä ällistyt, jo sä hämmästyt, kun tää soundibommi herättää sut just nyt. Pääs jo kääntyy, lantees vääntyy, kun tuut komppi kiikkuu, mun rytmi liikkuu. Et voi vastustaa, hantti laittaa, kun on aika tullut rytmiin askeltaa. Sun täytyy uskaltaa, ottaa vastaan ja antaa takas minkä vastaan ottaa. Se on kaikukulttuuria. Ja se kiertää, se kiertää. Seihin sisään, no se oot ragamuffi, no pläski ragamuffi. Ja se on ainoastaan oikein, oikein. Okei, tää on sun tanssitalo, sun musiikkimesta. Kun musiikki vaan tulvii kaiuttimesta. Siellä on paksu suppari ja stereopari. Ja yli sallitu rajan pomppi. Viisari jo kyltymätön jatsari. Batteri rumpali, pläski ragamuffi noot. Raggari siis Resu Pekka luonnostaan. Jotkut ne on vaan syntynyt riimiin rustaa. No maalaa sun biisit seiniin, jos se on sun heini. No tanssijat voi alkaa venyttelee jäseniin. No meillä on jokaiselle joku posti. Jokaiselle kulttuuri kelkassa pesti. No talo tärisee totta totisesti, kun kapteeni ääni kantaa sitä viestiä. Siinä on kaikukulttuuria. Ja se virtaa, se virtaa. Kaikukulttuuria. Eikä oo ensimmäinen kerta. Kaikukulttuuria. Hyvät naiset ja herrat. Kerran vielä kertaa. No mulla on tauti, jota ei voi tappaa. Ja se ravistaa mua loppuun saakka, kun me käydään yhdessä kantamaan taakkaa. No se on minä aina, joka edeltä jatsaa. No mulla on paperit seinät, kaikki täynnä ääniä. Tiet täynnä tullattuja nuotteja, kun sanat päähän sataa. Ne ääninä karkaa, kun mä kaiut kohtaan. Ne johtaa mun turvaan, kun mä kurvailen. Rytmi avaruudessa tulkia tuurailen. Johdataan ohi tulvien tulikivien. Kun tulee tuutti ruuhkaa, kun tulee tieto tulva, me koita soinnut purkaa. Se on kaikukulttuuria. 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 Aiheutan selkkauksen, kun ääni hommat hoidan kuin kolkkauksen. Kun tyyleillä potkasen sisäuksen ja lopetan sen ikuisen länkytyksen. Ja räppi jäävä kohta taitaa nilkutuksen. Voi pojat, kun ei ne osa käyttäytyy, jos ei ne siistity saa sitä supliikki. Tommi sun täytyy kai kytkä niitten mikit irti. Joo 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 joo. Voi riitti.